toimii. Sehän on loistava. Puhun nyt samalla jotain, kun tässä varmaan pitää olla ääntäkin muuten. En mä puhu mitään. Alo. Ääntä. Voiko joku laittaa kännykkään joku biisi soimaan, niin tää vastaan sitten se. Kävelytä tänne päin sitä. Sillä on kauhean nälkä, se haluaa kahville. Onks toi nyt se ruokki lama? Hauska, saat vähän nostettua sen päätä. En tiedä, miten tää toimii, kun